Aloita päiväsi siunatulla rukouksella, yhdistämällä Jumalaan ja vastaanottamalla siunauksia päivällesi. Hei kaverit, tänään tuon erityisen rukouksen aloittaakseni päivä, joka on yhteydessä Jumalaan, vastaanottaen hänen johdatustaan ja rauhaansa kohdata jokainen haaste. Yhtykäämme tähän uskon ja rakkauden rukoukseen. Tilaa kanava, tykkää ja jaa tämä rukous ystävillesi ja perheellesi. Aloitamme tämän uuden päivän jumalallisen läsnäolon valossa, kiittäen kaikista meitä odottavista mahdollisuuksista. Jokainen ihoamme koskettava auringon säde on kuin muistutus Jumalan rakkaudesta ja huolenpidosta meitä kohtaan. Kun heräämme toiseen aamuun, saamme elämän lahjan ja mahdollisuuden tehdä tästä päivästä jotain poikkeuksellista. Katsokaamme jokainen aamunkoitto tyhjänä kankaana, jolle Luoja itse maalaa uusia toiveita, siunauksia ja mahdollisuuksia. Että kun hengitämme raikasta aamuilmaa, voimme tuntea taivaallisen Isän lohduttavan läsnäolon, joka ohjaa jokaista askeltamme koko tämän alkavan päivän ajan. Ole valmis vastaanottamaan ihmeitä, joita Jumala on varannut sinulle tänään. Aloittaessamme tätä päivää asetamme kaikki päätöksemme ja toiveemme Jumalan eteen luottaen siihen, että hän on puolellamme jokaisessa otetussa askeleessa. Jumalallinen viisaus opastakoon meitä valintojen läpi, joita meidän on tehtävä päivän aikana, jotta voimme toimia taivaallisten suunnitelmien mukaisesti. Kaikukoon Isän ääni sydämissämme, opastaen meitä ja innostaen meitä seuraamaan parasta tietä. Kohdattakoon jokainen tämän päivän aikana kohtaama haaste rohkeasti ja uskoen, sillä tiedämme, että niiden voittamiseksi tarvittava voima tulee Jumalan jatkuvasta läsnäolosta elämässämme. Luotamme täysin hänen opastuksensa ja suojelunsa, mikä sallii hänen olla kompassinamme epäilyksen ja epävarmuuden aikoina. Toukokuussa tämän päivän lopussa voimme katsoa taaksepäin ja tunnistaa jumalallisen käden, joka toimii jokaisessa yksityiskohdassa ja ohjaa meitä rakkaudella ja huolella. Uskon vahvistamina kuljemme eteenpäin luottaen Jumalaan, joka ei koskaan hylkää meitä. Kun heräämme uuteen päivään, meidät verhoaa Jumalan loputon armo, joka uudistuu joka aamu. On ikään kuin Luoja puhaltaa meille ehdotonta rakkauttaan muistuttaen meitä siitä, että hän rakastaa meitä syvästi. Tässä heräämisessä elämään saamme paitsi uuden päivän, myös uuden mahdollisuuden jakaa jumalallista rakkautta kaikkien kanssa ympärillämme. Aamunkoiton valo heijastaa Jumalan läsnäolon suuruutta olemassaolossamme ja valaisee ympärillämme olevan maailman lisäksi myös sielumme intiimimpiä kulmia. Antakaamme olla tämän rakkauden ympäröimä, joka ylittää kaiken inhimillisen ymmärryksen ja antaa meille mahdollisuuden olla rauhan, toivon ja ystävällisyyden kanavia niille, jotka ylittävät tiemme. Olkoon jokainen sana, jonka puhumme, täynnä tätä jumalallista rakkautta ja jokainen teko olkoon konkreettinen osoitus siitä armosta, jota saamme päivittäin. Näin ollen aloitamme tämän päivän Jumalan rakkauden välineinä. Tuomme hänen valonsa paikkoihin, jotka sitä tarvitsevat, ja olemme eläviä todistajia muutoksesta, jonka hän saa aikaan elämässämme. Elämän matkalla kohtaamme haasteita, jotka vaikuttavat ylitsepääsemättömiltä, vuoria, jotka haastavat meidät kiipeämään niille, ja laaksoja, jotka kutsuvat meidät ylittämään ne. Näinä koettelemusten hetkinä, jolloin väsymys näyttää haluavan murtaa päättäväisyytemme, on tärkeää muistaa, että todellinen voimamme on Luojan läsnäolossa. Hän on kuin ankkuri olemassaolon voimakkaiden tuulien keskellä, joka pitää meidät lujina ja turvassa, vaikka myrskyt uhkaavat ravistaa meitä. Älkäämme kohtaako jokaista haastetta ylitsepääsemättömänä esteenä, vaan mahdollisuutena kasvaa ja vahvistaa uskoa. Aivan kuten tuuli ajaa kotkia lentämään korkeammalle, antakaamme vastoinkäymisten viedä meidät korkeammalle luottamuksen ja rohkeuden tasolle.
Olkaamme varmoja siitä, että taivaallisen Isän suojeleva käsi ohjaa askeleitamme. Menkäämme eteenpäin vakuuttuneena siitä, ettei mikään vaikeus ole liian suuri, kun se on uskottu jumalalliseen huolenpitoon. Tällä hetkellä kehotan teitä etsimään henkistä selkeyttä, jota tarvitaan kohdataksenne tulevan päivän. Maailmassa, joka on täynnä jatkuvia ärsykkeitä ja häiriötekijöitä, on välttämätöntä kehittää kykyä pysyä keskittyneenä siihen, mikä on todella tärkeää. Aivan kuten huolellinen puutarhuri poistaa rikkaruohot, jotka uhkaavat tukahduttaa puutarhansa arvokkaat kasvit, anna itsesi poistaa negatiiviset ajatukset ja ahdistukset, jotka voivat hämärtää sisäisen näkemyksesi. Tulkoon mielesi ympäristö, joka edistää rauhan ja luovuuden kukoistamista, jossa arjen huolet eivät varasta jumalallisesta läsnäolosta tulevaa tyyneyttä. Tehköön jokainen päätös viisaudella ja tarkkanäköisyydellä, puhtaan ja rauhallisen mielen hedelmillä. Tee sydämessäsi tilaa vastaanottaa jumalallisen viisauden valo. Valaisee edessäsi olevaa polkua ja paljastaa valinnat, jotka parhaiten kuvastavat Luojan rakastavia suunnitelmia sinua kohtaan. Koko elämän ajan kohtaamme odottamattomia tilanteita, jotka vievät meidät pois mukavuusalueeltamme ja haastavat kasvamaan rajojemme yli. Näinä epävarmuuden ja turbulenssin hetkinä on tärkeää muistaa, että askeleitamme ohjaa korkeampi voima. Aivan kuten kotkien on kohdattava voimakkaimmat ilmavirrat noustakseen korkeuksiin, meitä kutsutaan myös voittamaan esteet rohkeasti ja päättäväisesti. Asukoon jumalallinen lujuus olemuksessasi, jotta voit kohdata kaikki haasteet horjumattomalla uskolla. Luota Luojan täydelliseen suunnitelmaan, vaikka elämän tuulet puhaltavat sinua vastaan. Muista, että kun olemme heikkoja, hänestä tulee suurin vahvuutemme, joka tukee meitä vaikeimpina aikoina. Antakoon varmuus jumalallisesta läsnäolosta sinulle tarvittavan turvan siirtyäksesi eteenpäin, luottaen siihen, että mikään este ei ole liian suuri ylitettäväksi ylhäältä tulevan avun avulla. Olkoon sanojesi makeus kuin balsami, joka parantaa sielun haavat ja levittää Jumalan rakkauden tuoksua, minne ikinä menetkin. Olkoon jokainen ilmaisu täynnä myötätuntoa ja empatiaa, heijastaen ystävällisyyttä ja anteliaisuutta, joka kumpuaa taivaallisen Isän sydämestä. Ole rauhan ja toivon kanava sanojesi kautta ja inspiroi ympärilläsi olevia näkemään jumalallisen valon joka hetki. Olkoon puheesi kuin lempeä melodia, joka rauhoittaa ahdistuneita sydämiä ja kohottaa masentuneita mieliä. Muista sanojen muuttava voima ja valitse puhua vain niitä, jotka tuovat elämää, iloa ja toivoa niille, jotka ne kuulevat. Heijastakoon jokaisessa toiminnassamme tämän päivän aikana sitä rakkautta ja myötätuntoa, jonka saamme Jumalalta. Jokainen ystävällisyyden ele, jokainen jaettu hymy, jokainen anteliaisuus on mahdollisuus olla jumalallisen rakkauden väline maailmassa. Aivan kuten pieni valo voi valaista pimeää huonetta, teoillamme on voima säteillä toivoa ja lohtua ympärillämme oleville. Olkoon jokaisen suoritettavan tehtävän läpäisevä tietoisuus Jumalan läsnäolosta ja vilpitön halu tehdä hyvää. Olkoot käteemme taivaallisen Isän huolenpidon ja myötätunnon jatkeet, jotka koskettavat elämää ja muuttavat sydämiä. Tämän päivän päätteeksi katsokaamme taaksepäin ja näemme paitsi aineelliset saavutukset, myös pääasiassa rakkauden siemenet, jotka on kylvetty jokaiseen tekoon. Olkoon maailma parempi paikka kulkea sen läpi, levittää valoa ja lämpöä kaikkialle, missä on varjoa ja kylmää. Inspiroivat tekomme myös muita olemaan muutoksen ja ystävällisyyden tekijöitä ja siten moninkertaistamaan rakkauden hedelmät, jotka kumpuavat Jumalan sydämestä. Tällä hetkellä mieti sitä jumalallisen voiman suunnatonta määrää, joka sinussa asuu. Aivan kuten tukevan puun juuret ovat upotettu syvälle maahan, anna uskosi perustua lujasti Jumalan horjumattomaan voimaan. Muista, että vaikeimmissakin haasteissa olet jumalallisen suojan ja voiman haarniskan peitossa.
Aivan kuten aurinko pystyy karkottamaan tiheimmät varjot, anna luojan valon hälventää kaikki epäilykset tai pelot, jotka uskaltavat asettua sydämeesi. Usko, että ylhäältä tulevan ohjauksen ja voiman avulla pystyt voittamaan kaikki vastoinkäymiset ja saavuttamaan voittoja, jotka vaikuttavat ihmissilmälle mahdottomalta. Anna itseäsi ohjata varmuus siitä, että kaikki voittoon tarvittava voima on läsnä sinussa, ja ne tulevat taivaalliselta Isältä tulevasta rakkauden ja voiman ehtymättömästä lähteestä. Läpäisemään Jumalan rakastava läsnäolo päiväsi joka hetken valaisemaan polkujasi. Tiedä, että hän kävelee vierelläsi joka askeleella, käärien sinut rakkauden ja suojan vaippaansa. Lämmittäköön tietoisuus jumalallisesta läsnäolosta sydäntäsi yksinäisyyden hetkinä ja tuokoon sinulle rauhan turbulenssin hetkinä. Tunne luojan voimakkaan käden tukena, joka ohjaa askeleitasi ja rauhoittaa sielusi. Olkoon jokainen hengenveto tilaisuus olla kiitollinen elämän lahjasta ja mahdollisuudesta kokea uusi päivä taivaallisen Isän huolellisen katseen alla. Toukokuussa tämän päivän lopussa voit pohtia niitä lukemattomia rakkauden ja ystävällisyyden eleitä, joita kohtasit matkan varrella, ja tajuta, että jokaisessa niistä oli läsnä Jumalan ääretön hellyys. Olkoon yösi läpäisevä tyyneys, joka tulee siitä varmuudesta, että niin suuri ja armollinen Jumala rakastaa sinua. Lepää hänen rauhassaan ja nuku rauhassa, kun hän valvoo sinua koko ajan. Hyvää yötä ja taivaalliset enkelit ohjaavat unelmasi. Mitä jos käyttäisit hetken nyt vilpittömän rukouksen pitämiseen? Puhu Jumalalle sydämessäsi ja tunne kaikkea rauhaa ja turvallisuutta, jonka hän voi tuoda päivääsi. Muista, aloita jokapäiväinen matkasi aina Herran edessä. Hengitä syvään, koskettakoon tämä viesti sydäntäsi. Olkoon matkasi siunattu ja jumalallisen valon ohjaama. Kiitos, että jaoit tämän erityisen hetken kanssani ensi kerralla. Olkoon Jumala aina läsnä elämässäsi. Aamen.